Terve! Minun nimi on Mikko ja tällä videolla käydään läpi vähän Hese tonnisarjan lanaa ja käydään se lana ominaisuuksia, lisävarusteita ja vähän käyttökohteita läpi, että missä sitä lanaa voidaan käyttää. Eli lanahan on tämmönen nostolaitesovitteinen. Siinä on erittäin jämerä ja luja tämä rakenne ja lana soveltuu sitten ympärivuotiseen käyttöön. Eli talvella sillä tehdään pääasiassa lumitöitä piholta, parkkipaikoilta, teiltä. Kesällä sen käyttö on sitten sorateiden kunnostusta ja lana soveltuu erittäin hyvin myös käytettäväksi tämmöiseen jämerämpään sorateiden kunnostukseen osana Meri Road -tuoteperheitä, missä tie jyrsitään auki ja lanalla sitten profiloidaan ja meripäkkärillä tiivistetään sitten kiinni. Ja tämmöisen nostolaitesovitteisen lana etuja on sen kompakti koko ja se mobiilius. Eli kun se on nostolaitteessa kiinni, niin se siirtyy paikasta toiseen erittäin vaivattomasti tuossa traktorin nostolaitteessa. Ja myös tämä yhdistelmä on niin helppo kääntää, että se käytännössä katsoen voidaan kääntää ihan semmoisessa tilassa, missä tämä traktorikin käännetään. Eli sen saa tiellä ympäri silloin, kun ollaan lanauksia tekemässä, eikä tarvitse semmoista isoa aluetta, että missä se saadaan käännettyä. Ja sitten tämä nivelöityjen takasiipien etuna on se, että tällä lanalla voidaan työskennellä joka suuntaan. Sillä voidaan ajaa eteenpäin, sillä voidaan ajaa taaksepäin, sillä voidaan veenä kerätä tavaraa ja molempiin suuntiin ja sitten sillä voidaan myös auratakin molempiin suuntiin. Eli se on hyvin monikäyttöinen tämä nivelöidyt siivet. Ja tässä meillä on 36 lana, mikä on tähän tonnisarjasta kapein versio ja sitä lanaa on tähän tonnisarjaan saatavilla 3 eri leveytenä. Eli puhutaan 36 on 3,6 metriä leveä, sitten on 4,2 metriä ja 4,8 metriä leveä on se levein versio. Ja lanan paino sitten määräytyy hyvin pitkälle lisävarustetason mukaan. Eli karkeasti se on siellä 1200 ja 2500 kilon välissä. Ja tämä tonni 36 on tässä kaikilla mahdollisilla lisävarusteilla, mitä meillä on tällä hetkellä saatavina, ja sen paino on 2200 kiloa. Hyvä. Käydäänpä sitten vähän muutama sana näistä siivistä ja peruslanasta ja mennään sen jälkeen sitten lisävarusteisiin. Eli nämä siivet varustellaan vakio setupissa tämmöisellä kaksipuolisella verkkoterällä ja siipien vakiovarusteena on myös aina shokkiventtiilit näille siipien sylintereille. Ja sitten tämä siipi on kelluvalla kiinnityksellä. Tarkoittaa sitä, että tämä siipi ei ole jäykkä, vaan se pääsee vähän nousemaan tuossa ylös alas. Ja se on itse asiassa patentoitu ratkaisu ja se kelluva siipi mahdollistaa sen, että tätä lanaa voidaan vetää suurtakin nopeutta, ettei se ala täristämään. Jos rakenne on jäykkä ja tietty ajonopeus ylitetään, niin sitten se herkästi se lana rupeaa näin pomputtamaan. Mutta tuo kelluva siipi antaa sen tärinän anteeksi ja mahdollistaa lanauksen suurissakin nopeuksissa. Ja jos mennään sitten ihan peruslanaan, eli se peruslana on niinkin yksinkertainen paketti, että se käytännössä sisältää nämä lanaussiivet. Sitten se sisältää tämän hydraulisen keskitassun ja rungon, eli se on niinkin yksinkertainen paketti. Ja se soveltuu semmosena oikein hyvin tämmöiseen peruslumeauraukseen ja lumitöihin ja missä nyt yleensäkin traktorikalustolla lunta aurataan, niin semmoiseen työhön se soveltuu erittäin hyvin. Ja sitten jos tätä lanaa aletaan varustelemaan, niin nämä kaikki lisävarusteet, mitä tässä on, niin ne on jälkiasennettavissa. Eli voi ostaa semmoisen peruslanaan ja sitten ruveta ostamaan, kun tulee muita tarpeita, niin lisävarusteita ja laittamaan niitä sitten päivittämään sitä lanaansa. Jos aloitetaan näistä lisävarusteista, niin ehkä se tyypillisin lisävaruste on tämä etuterä. Ja etuterähän on tämmönen rouhin terä, millä on sitten tarkoitus mennä
vähän pintaa syvemmälle ja se puree sinne tiehen. Ja talvella sitä käytetään polanteen ja jääirrotukseen ja kesällä se on sitten siinä soraatien kunnostuksessa niin melkeinpä välttämätön lisävaruste, eli että päästään sinne pinnan sisään. Ja tämä etuterä on varustettu tappiterillä ja ne on kovametallikäreillä, eli kestää hyvin kulutusta. Ja etuterä on sitten, sen käyttö ei niin perustu siihen, että sitä painatetaan sylinterillä lujaa, vaan se perustuu siihen, että tämä etuterän kulma on ottava. Ja tuolla sitä kulmaa voidaan sitten säätää, niin se sitten määrittelee kuinka hyvin se ottaa ja kuinka hyvin se puree sinne tien sisään. Eli ei perustu painatukseen, vaan se perustuu tuohon ottavaan kulmaan. Ja etuteräkin on tämmöinen pikakiinnitteinen, eli käytännössä tässä etuterässä on vaan tämmöinen jämerä tappi, mikä menee tämän rungon läpi ja se on sitten tämmöisellä väliholkeilla simmataan se siihen haluttu korkeus ja sitten se on vaan tällä yhdellä tapilla lukittu. Eli se on helppo siitä nopea tiputtaa pois silloin kun sitä ei tarvita ja nopea laittaa takaisin silloin kun sitä tarvitaan. Sitten etuterässä on tässä tämmöinen säätötanko ja tämän säätötangon pituudella vaikutetaan siihen, että mikä on tämä etuterän niin kuin kulma tuohon ajosuuntaan näin. Ja käytännössä sillä hallitaan sitä, että halutaanko me, että se etuterä siirtää materiaalia laidasta keskelle päin vai keskeltä laitaan päin. Ja seuraavana lisävarusteena on sitten rungon taittosylinteri, eli puhutaan rungon pitkittäistaitosta, tämän suuntaisesta taitosta. Ja tämä sylinteri on niin hyödyllinen lisävaruste silloin, kun meillä on etuterää käytössä. Niin sillä hallitaan just tätä etuterää ottokulmaa ja samaten sillä hallitaan sitä, mikä on tämä etuterän korko suhteessa näihin lanaussiipiin. Ja sekin on lisävaruste ja voidaan asentaa jälkikäteen. Ja seuraava lisävaruste on sitten tiltti, eli rungon sivuttaiskallistus. Tässä meillä on sylinteri, millä me sitten hallitaan vetovarren kuulan korkeutta. Siellä on semmoiset liuvut, missä sitä palloa sitten ajetaan ylöspäin ja alaspäin. Ja se tilttihan on niinku erittäin tarpeellinen ja hyödyllinen lisävaruste silloin, kun tehdään kesällä sorateiden kunnostusta ja muuta, niin sillähän me hallitaan sitten se, että me saadaan se oikea kallistusprofiili siihen tiehen ja saadaan laskua sieltä keskeltä ojaan päin. Ja seuraavana lisävarusteena on sitten tämä jämerä tukipyörästö. Se tukipyörästö alkaa käytännössä täältä ihan keulasta asti, sisältää tämä rungon, sitten sen sylinterin, kärsän ja pyörät. Ja tukipyörästö on semmonen niin kuin näkyy, että se tulee kauas tuonne lanan taakse, mikä sitten pitää tämän lanan vakaana ja tukee sitä lanaa hyvin. Ja se on niin kuin, silloin kun ruvetaan sorateiden kesäkunnostusta tekemään, niin tämä tukipyörästö on välttämätön lisävaruste. Eli sillä se saadaan se pidettyä se lana vakaana, eikä se ala sitten tekemään sitä aaltoliikettä niin herkästi. Ja uutena lisävarusteena meillä on tämmönen sivukaappari. Se tulee tähän lanaussiiven jatkoksi ja tämä sivukaapparin tarkoitus on sitten se, että sillä voidaan estää sitä materiaalia karkaamasta tänne laitaan päin. Ja silloin varsinkin kun tehdään sorateiden kunnostusta, niin ei haluta, että sitä hyvää materiaalia karkaisi tuolta siiven ohi, vaan halutaan, että se lähtee mukaan. Niin tällä sivukaapparilla voidaan sitä sitten hallita. Ja tämä sivukaappari on tämmöinen pikakiinnitteinen, eli se on niinku helppo ottaa käyttöön ja ottaa pois. Tässä on lukkopultit. Ne oli tuohon vähän valmiiksi aukostuna ja sitten vaan yhdellä tapilla se on tästä. Voidaan aukaista ja kääntää se tänne. Ja silloin se saadaan siitä pois edestä silloin kun sitä ei tarvita ja sitten se käännetään takaisin kun sitä tarvitaan. Ja sitten viimeisenä lisävarusteena meillä on sitten sähköohjaus. Eli nyt meillä tässä lanassa on jo niin paljon varusteita ja toimintoja, eli tarvitaan 6 hydrauliikkalohkoa tuolta traktorilta ja monessakaan traktorissa semmoista mahdollisuutta ei ole. Niin
silloin me voidaan ottaa käyttöön tämmönen sähköohjaus ja silloin me asetetaan tänne, tai lanaan asennetaan tämmönen 6-karainen venttiililohko. Ja sitten traktorin ohjaamoon tulee näyttö ja joystick, minkä läpi sitten kaikkia lanan liikkeitä hallitaan. Ja tämä lisähydrauliikka, tämä soveltuu käytettäväksi molemmissa sekä LS-hydrauliikassa että jatkuvan tuotohydrauliikassa. Meillä on niin vanha traktori tässä nyt, että se on pantu ihan jatkuvaan tuottoon. Ja silloin traktorilta vaaditaan vaan jatkuva öljynvirtaus ja sitten vapaa paluu tankkiin. Ja sitten tietenkin jos se tulee LS-hydrauliikkaan, niin silloin se LS-letku tulee myös kytkeä. No niin, eli tänne ohjaamoon meillä tulee sitten tämä näyttö ja joystick. Ja ne tulee tämmöisellä Ramlock-pikakiinnittimillä. Mä oon nyt ne laittanut imukupilla kiinni tuohon ikkunaan, mutta se tulee myös semmoisella putkikiinnittimellä. Eli ne saadaan nämä sitten laitettua erittäin helposti haluttuun paikkaan. Ja joissakin kautta sitten hallitaan kaikkia liikkeitä ja näytöltä sitten voidaan säätää kaikkien liikkeiden nopeuksia ja voidaan vaihtaa niiden liikkeiden suuret. Eli täällä näytöllä meillä on sitten nämä jokainen liike erikseen valittavissa ja me voidaan säätää karakohtaisesti liikennopeutta tai sitten vaikuttaa molempiin liikennopeuksiin yksitellen. Ja sitten jos halutaan, että se liike toimii eri päin tällä joystickissa, niin tuosta kääntönapista saadaan se. Ja täällä on sitten kielivalinta. Meillä on täällä useita eri kieliä valittavissa. Kiitos kun katsoit videon ja katsotaanpa sitten lopuksi vähän, että mitä kaikkea tällä lanalla voidaan tehdä. Kiitos!